olkaa rakkaat ystävät, sinun Herra Jeesus Kristus on lähtenyt. Ja rakastan niitä, jotka toteuttavat minun tahtoni, niin kuin tässäkin seurakunnassa on alettu tekemään, lähtemään ulos, kertomaan niille, jotka ovat vaivan menossa. Ja minä haluan auttaa teitä tällä tavalla, että nyt kun te olette opiskelleet paljon, niin kuitenkin kaikissa tärkein on Pyhän Hengen täytös. Joka kerta kun lähdette, niin rukoilkaa Pyhän Hengen väkevää täyteyttä yllenne. Silloin teille ei tarvitse aina tukeutua mihinkään kaavoihin, vaan minä olen teidän kanssanne, sanoi Jeesus. Joka hetki minä seison teidän vierellänne. Ja jos te vain kysytte minulta, kysytte vain pienen kysymyksen, mitä minä sanon tälle ihmiselle, niin minä vastaan. Aivan niin kuin sisarenne kertoi tuossa, että on tärkeää ottaa henkilökohtainen sanoma Herralta Jeesukselta Kristukselta jokaiselle, joka sitä tarvitsee. Jokainen tarvitsee nykyaikana. Se voi myöskin pysäyttää sellaisen, jolla on kiire, koska hän heti tuntee, että tämä on minun elämästä. Halleluja. Kiitos Herra Jeesus. Halleluja. Ja sitten 2 tervehdystä jollekin, jotka täällä ovat. Sinä tyttäreni, sinä olet kamppaillut erään asian kanssa pitkään. Ja sinulla vaihtelee tunteet ja ajatukset puolesta toiseen. Toisena päivänä on iloa, toisena päivänä on masennusta, ahdistusta. Ja minä sanon sinulle, että tänä iltana minä poistan sinun ahdistuksesi ja masennuksesi ja annan sinulle vapaan vaelluksen niin, että sinulla on ihana elämä minun kanssani, sanoo Herra Jeesus. Halleluja. Ja sinä, joka vuodelet iltaisin kyyneleitä mahdottoman tilanteen edessä, sinä ajattelet, että Jumalakaan ei voi auttaa. Katso, tulevana viikolla minä ilmestyn sinun elämässäsi niin väkevästi, ettei sinulla ikinä enää tule tällaiset ajatukset mieleen. Amen. Kunnia Jumala. Amen. Tuntuu oudolta puhua, kun ei tähän kuulu ääni. Jännittää, mutta ei se haittaa. Haluan vaan sanoa siitä, kun jos on joku, joka ei oikein uskalla mennä ja tuntee, että on sillä tavalla heikko itsessä, että ei uskalla mennä kertomaan. Ei ehkä koskaan uskaltanut mennä Jeesuksesta kertomaan, mutta niin on varmaan jokaisella ollut, ettei koskaan. Että se ensimmäinen kerta on ehkä se vaikein, mutta kyllä Pyhän Hengen voima tulee siihen, koska se annetaan niille, jotka lähtee. Että Pyhänkin tulee. Hän on uskollinen, koska hän on kutsunut meidät julistamaan evankeliumia. Menkää kaikkeen maailmaan. Kertokaa kaikille luoduille. Ja hän on uskollinen. Hän ei kutsumistaan kadu. Ja kaikki kutsuttu todistamaan Jeesuksesta. Toisilla evankelista on tehty, mutta kaikki on kutsuttu todistajaksi. Ja kertoo se, mitä tietää, mutta ennen kaikkea kertoo se oma todistus ja sitten vielä kun osaa kertoa evankeliumiin, se ei ole vaikea, se on yksinkertainen. Ja siinä ei ole mitään monimutkaista, vaan kertoa sydämestä oikein. Olla niin kuin siinä avoimena, että ei tarvitse esittää, vaan kertoa, niin kuin täällä on ihmiset avoimia, semmoisia, kanssa koen, että täällä on ihmiset on semmoisia yksinkertaisia, sillä tavalla Jumalan mielen mukaisia, yksinkertaisesti ei ole semmoista hienostelua, vaan Herra rakastaa sellaisia tavallisia ihmisiä ja kaikkia hän rakastaa, mutta hän itsekin iloitsee, mä uskon, että Herra iloitsee siitä semmoisesta, tuolla niin kuin aito ja oma itsensä, saa olla heikko, ei tarvitse olla jotain parempaa, vaan voi olla sellainen kuin on. Ja mä jotenkin ihmisetkin, niin kuin, mä oon oikein nähnyt sen, että kun voi olla sellainen, että voi sanoa, että en mä tiedä jotain vastausta, niin ihmiset kuuntelee. Ei ne niin kuin ajattele, että meidän täytyy olla kaikki vastaukset, vaan he niin kuin kuuntelee sitä, kun me ollaan semmosena. Ja Herra antaa ne vastaukset, mitä tarvii. Jos ei sitä tarvitse sitä vastausta, niin sitä ei tule. Mutta Jumalalla on kyllä kaikki vastaukset. Me voidaan pyytää viisautta. Mutta on monia, niin kuin meidänkin, mäkään on ollut niin rohkea, mutta nyt mä oon saanut rohkeutta, että moni on lähtenyt, vaikka on tosi
arka ja ahdistunutkin. Mutta Herra on ottanut ahdistuksen pois, ihmiset uskaltaa mennä kertomaan. Ja monesti se on ihmeellistä, jos pelkää vaikka aikuisia, niin voi mennä lapsille. Lapsia tulee hirveästi uskoon, semmoisia tämän kokoisia 5-vuotiaasta, no niitäkin voi joskus olla muutama lapsi, 5-vuotiaskin kahdestaan kadulla joskus, no se on ihmeellistä ehkä mitä ne tekee siellä kahdestaan, mutta semmoisia koululaisia, tänäänkin on monta niitä tuli, en mä muista, monta tuli uskoa, he ymmärtää evankeliumia, kun heille kerrotaan, täällä on lasten niin se on niin mahtavaa, että Jeesus kyllä, hän rakastaa lapsia, hän rakastaa aikuisia, hän haluaa, että kaikki voi tulla tuntemaan totuuden. Ja totuus tekee heidät vapaaksi ja meillä on ne avaimet siihen, että he voi löytää Jeesuksen. Me ei saada pidättää sitä myöskään lapsilta evankeliumia, jos me ajatellaan, että he eivät voi ymmärtää. Se on valhe ja se on vihollisen valhe, vaan he voivat ymmärtää. Evankeliumi on yksinkertainen asia. Se on julistettava kaikille luoduille. Ja Jeesus rakastaa lapsia, Jeesus rakastaa aikuisia, hän rakastaa jokaista. Hän on kuollut jokaisen puolesta, sinun ja minun ja jokaisen, joka on tuolla matkalla kadotukseen. Myös heidän puolesta hän on kuollut. Ja heitä hän odottaa. Hän haluaa, että he kaikki pelastuu. Kiitos Jeesus. Kiitos Herra. Kiitos Herra. Kiitos Jeesus. Katsokaa ihmiset, minun rakkauteni on niin suuri, että minä haluaisin syleillä jokaista niitä, jotka myöskin vastustaa minua, joka haukkuu, joka puhuu pahoja asioita minusta, koska niin tehtiin myöskin, kun minä olin maan päällä, mutta jokaista minä rakastin heidän puolestaan kuolin. Ja kun sinä, joka epäröit, lähdet liikkeelle, niin sinä vain pyydät minulta rakkautta ja se tulee siihen tilanteeseen ja sinä kerrot heille tämän ihmeellisen sanoman, kuinka Isä ja minä rakastamme jokaista ihmistä ja kuinka Pyhä Henki haluaa tulla jokaisen sydämeen ja vapauttaa kaikista niistä siteistä, mistä ilman häntä ei kukaan voi vapautua. Ja kuinka jokainen on tervetullut tänne iankaikkiseen elämään. Halleluja. Amen.